Mun nimi on Jaana Myllylä ja olen täällä Study-Tresaa tiimissä Campus Vitosen edustajana. Tällä hetkellä sijaistan vielä meidän koordinoivaa tiimimestaria. Ja täällä mulla on mukana Mia. Mia Tilttilä, moi. K2 kiinnitettynä, mutta kaikkia palvelemme. Kyllä. Otetaan se kakkoslaidi. Todellakin tänään aiheenahan meillä on yrittäjyysopinnot ja yritystoiminnan harjoittelu kaikille tällä Stadina ammattiopistossa. Ja me takaamme sen, että jokainen voi sen päästä kokeilemaan. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että myöskin opettajat sitoutuu siihen. Täytyy muistaa myöskin, että yrittäjyysopinnot ja yrittämäinen toiminta, se on myös tapa toimia ammatillisissa aineissa, eli se voi sisältyä myöskin sinne ammatillisiin aineisiin jo itsessään. Ja sitä ei aina välttämättä edes huomaa. Mennään seuraavaan. Joo, meidän tehtävämme täällä tänään on siis kertoa, mitä kaikkea mahtavaa on tarjottimella, mitä on varsinaisesti mahdollisuus opiskella niin, että ne on opinnollistettu, eli sieltä tulee myös niitä opintosuoritteita. Nyt meillä saattaa kuulijakunnassa olla moninaista sakkia, opettajia, opiskelijoita ja vanhempia. Niin yritämme pitää puheen sellaisella tasolla, että kaikille jotakin ja kaikki pääsevät siitä jyvälle, mutta kysykää sitten, jos tulee jotakin tosiaan matkan varrella. Eli me ollaan tässä nämä meidän opetustarjonta tai mitä on mahdollista opiskella, niin laitettu tämmöiseen liikennevalon muotoon. Siellä on ensimmäisenä pallurana punainen, johon kaikki opiskelijat tavalla tai toisella pysähtyvät. Eli punaisessa on niin sanottuja yhteisiä opintoja. Ikävä sana on pakollinen, mutta puhekielessä puhumme usein pakollisista opinnoista. Ensimmäinen on tuommoinen 1 pisteen yrittäjyys ja yrittäjämäinen toiminta, joka antaa yrittäjyydestä pintaraapaisun. Siellä käydään vähän läpi, mitä se yrittäjyys tarkoittaa. Ja sitten on tietenkin niissä ammattiaineissa saattaa olla yrittäjämäisyyttä ja sitä yrittäjällistä tapaa toimia. Eli sitä ei ole sieltä eroteltu. Sitten tämän lisäksi meillä on vielä tuommoinen valinnainen yhteinen opinto, aivan uusi. Mä kerron siitä kohta uudestaan, mutta tässä on nämä yhteiset tutkinnon osat, eli niin sanotut pakolliset. Keltainen tarkoittaa odota. Tässä se tarkoittaa meillä vapaaehtoisuutta, valinnaisia opiskeluita. Siellä on tarjolla monenmoista ja niistäkin sitten vähän tarkemmin myöhemmin. Ne on isompia osioita. Ne vähän vaativat enemmän panostusta ja aikaa ja sitten tietenkin kiinnostusta. Erilaisia keskenään, mutta avataan ne hetken kuluttua. Sitten meillä saattaa olla opiskelijakunnassa henkilöitä, jotka ovat jo toimineet yrittäjinä tai ovat ehkä sitten jo jossakin aiemmissa opinnoissaan opiskelleet, niin siinä tapauksessa heitä kuullaan ja todetaan se ajantasaisuus osaamisen suhteen. Ja sitten on mahdollista, että pääsee vihreätä linjaa eteenpäin suoraan valojen palaessa. Eli jos sitä osaamista on ja se on tuoretta, niin annetaan suoraan suoritusmerkintä. Ja katsotaan sitten vähän, mihin opintojaksoon se parhaiten soveltuu. Tässä näin niin kuin pähkinänkuoressa, mitä meillä on täällä tarjolla. No niin, ja sitten avataan vähän näitä Mian esittämiä erilaisia opintoja. Ensimmäisenähän siellä on meille kaikille tämä niin sanottu pakollinen 1 osaamispisteen opinto, jossa me todellakin tutustutaan ihan tietoihin ja taitoihin, mitä me tarvitaan yrittäjyydessä ja yritystoiminnassa. Se on niitä perusasioita. Meillä on olemassa täällä oppilaitoksessa erilaisia toteutuksia. Meillä on eri kampuksilla ja eri toimipisteissä tosiaankin erilaisia, eli kannattaa kysyä sieltä omalta opettajalta tai yrittäjyysasiantuntijalta, minkälaisia siellä on. Mutta joka tapauksessa tämä on kaikille pakollinen YTO-opinto. Ja tosiaan niin meillä on tämmöisiä leiritoteutuksia, verkkototeutuksia. Myöskin koulutussopimuksella on mahdollista suorittaa
täytyy edelleenkin muistaa, että ammatillisiin aineisiin sisältyy se yrittäjyys. Se on se tapa toimia siellä niillä alueilla tai alalla ja samalla tavalla sitten valmistautua sen valmistumisen jälkeen ehkä mahdollisesti yrittäjäksi. Ole hyvä, Miia. Kiitos. Ja tähän mä haluaisin vielä lisätä, että jos meillä on täällä opettajakunnassa opettajia, jotka haluavat apuja jo sen lisäksi, mitä on tarjolla, haluavat kehittää tai jotain leiriä, niin meiltä yrittäjyystiimistä sitä sitten saa, että yhteyttä vaan oman kampuksen edustajaan. Esitellään ne vielä tuossa tarkemmin. Okei, sitten puhutaan edelleen sieltä Punaisen palluran eräästä opinnosta. Tämä on aivan uusi ja tämä on tämmöinen paikallinen valinnainen, joka voidaan sijoittaa sinne yhteisiin opintoihin erääseen paikkaan tuosta korista. Laajuus on 3 pistettä ja keskitytään sen liikeidean muotoiluun ja innovointiin. Eli tämä on vähän semmoinen tarkoitus on, että tämä on kokeileva käytännön paja, missä testataan ideoita ja voiko sanoa vähän ehkä jopa hassutellaan. Nyt me ei ole ensimmäistäkään toteutusta tästä vielä laitettu läpi, mutta tarkoitus on tässä myöhäisen syksyn, ensi kevään aikana ottaa tästä pilottijakso ja vähän testata itsekin. Tämä on ollut hauska opinto kyllä kehitellä, että katsotaan miten sitten toteutuu. Luovuutta ja innovointia ja erityisesti on myös se tulevaisuus siinä syyn punktina, että katsotaan, arvellaan mitä siellä tulevaisuudessa voisi olla ja tarvita. Tämä on jo Hoxpuussa, mutta tämä ei ole tarjottimella opettajille tiedoksi, jos ihmettelette ja etsitte sieltä. Mutta sitten vielä se piti tästä sanomani, että tämä 3 pistettä, jos sitten opiskelija innostuukin yrittäjyyttä opiskelemaan oikein urakalla, niin tämä voidaan sitten sellaisenaan hyväksi lukea siellä isommassa kokonaisuudessa. Eli pyörää ei tarvitse monen kertaan keksiä, jos siellä on tarttunut jo jotakin kivaa mukaan, jota voi hyödyntää myöhemmissä. Näin, nämä olivat näitä yhteisiä opintoja. Sitten Jaanalle vuoro valinnaisissa. Avaanpa vielä mikin, niin kuuluu. Kiitos Miia. Ja tosiaan, niin, kuten Miia mainitsi, niin tässä on sitten nämä laajemmat opinnot sitten tarjolla. Mä esittelen tämän yritystoiminnan suunnittelun, jota kutsutaan myöskin YRSU, se on lyhennys tuosta yritystoiminnan suunnittelu. Ja tämä on tosiaankin ammatillinen valinna. Ja tätä ohjaa ammattiopettaja, YTO-opettaja, ehkä liiketalouden opettaja, yrittäjyyden opettaja. Vaihtelee hieman aloittain, sitä kannattaa kysyä sieltä omalta yrittäjyysasiantuntijalta tai siltä omalta opettajalta, heidänkin pitäisi sitä tietää. Miten tämä suoritetaan? Se voidaan tehdä pajamaisesti luokkaopetuksena, se voidaan suorittaa verkko- ja lähiopetuksena, siinä on erilaisia vaihtoehtoja. Meillä on esimerkkejä siitä, että esimerkiksi 1 kerran viikossa on luentoja, ohjausta ja noin 2 tunnin ajan ja muuten pystyy näitä verkkototeutuksia tekemään. Meillä on valmiina materiaalia tuolla verkossa, esimerkiksi Bisnekset verkkohankkeen myötä tullut Nytin alusta ja jotkut ovat siirtäneet se sitten jo sinne Classroom-ympäristöön, joten ihan se on opettajasta kiinni, miten haluaa, tai sitten ryhmästä, joka lähtee sitä suorittamaan. Mutta siellä on sekä Pini-alustaa että Classroom-ympäristöä. Ja huomautan vielä, että StudyTresa materiaalipankki on siellä kaikille opettajille käytettävissä. Siellä on erittäin runsaasti erilaista materiaalia aivan vapaasti käytettäviksi opetukseen ja ohjaukseen, kaikenlaiseen yrittäjämäiseen toimintaan. Siellä on myöskin verkostojen materiaalia me ollaan ladattu sinne ja mielellään kyllä esitellään ja tullaan auttaa myöskin sen käytössä, jos tulee. Tämä yritystoiminnan suunnittelu on tosikin ammatillinen valinnainen ja se on niinkin iso kuin 15 osaamispistettä ja siinähän tietysti suoritetaan näyttö ja opettajat suorittavat tämän. Siellä on 2 opettajaa tai opettaja ja alan yrittäjä, mutta myöskin StudyTresa asiantuntijat on käytettävissä toisena arvioijana näissä
ammatillisen valinnaisten aineiden, yrittäjyysaineiden arvioinneissa. Meitä saa kutsua niihin arviointitilaisuuksiin. Joo, ole hyvä, Mia. Kiitos. No niin, jos tuossa edellisessä tutkinnon osassa suunniteltiin ja laskettiin ja plänättiin, niin nyt on sitten vuorossa se tutkinnon osa, missä päästään varsinaiseen toimintaan. YRTO, yrityksessä toimiminen. Eli tässä on pääpaino siinä bisneksen eteenpäin viemisessä, asiakkaiden saamisessa, saadaan jo myyntiä aikaiseksi, kerrytetään siis lompakkoon tuota, eli varsinaisesti ollaan siinä actionin keskipisteessä. Tässäkin toki myös liiketoimintaa suunnitellaan, koska kenenkään ei kannata, se ei ole pitkäikäinen bisnes, jos tehdään tappiolla, niin tehdään laskelmia, mikä kannattaa, millä hinnalla kannattaa myydä, mutta enemmän on just se toiminta siinä keskiössä. Ja meillähän on mahdollisuus tässä oppilaitoksessa osallistua tähän vuosiyrittäjänä ohjelmaan, joka on hirveän kiva ja pitkälle tuotteistettu, tarjoaa kaikki valmiit tukimateriaalit ja opastukset ja koulutukset opettajalle ja opiskelijalle kanssa mahdottoman mukava. Toki kuka tahansa pystyy yritystoimintaa harjoittamaan, mutta tässä on se kiva, että kun tämä on niin tuotteistettu, niin tässä on mietitty aika monia asioita hyvin pitkälle, muun muassa se, että tällä on virallinen status, on VY-toimintaa, eli tavallaan voi myös markkinointia harrastaa kivasti ja niin, että ei välttämättä ole sitä yleisöllä kahti kysyttävä, että mikä tämmöinen, onko tämä joku pimeä bisnes vai mikä tämä on. Se on harjoitusyritys, oppilaitostoimintaa ja kaiken kukkuraksi siihen sisältyy vastuuvakuutus, toiminnan vastuuvakuutus, mitä yleensä ei sitten edes pysty saamaan, ellei ole oikeasti yrittäjä ja Y-tunnusta. Sitten ne on hirveän kalliita vielä. Mutta tuo ei ole ainoa vaihtoehto, on toki muitakin, eli opiskelijalla voi olla se oma yritys tai hän saattaa olla kevytyrittäjänä jollakin tavalla. Pääasia, että me saadaan nuo tutkinnon perusteissa olevat kriteerit täytettyä ja sitten on tätä yritystoimintaa harjoitettu. Voi olla kyseessä myös joku ravintolapäivänä, useana ravintolapäivänä on pistetty pop-up-kahvila tai oltu kesäajan yrittäjinä tarjottu omaa osaamistaan joko omalta ammattialalta tai sitten aivan muualta. Niin näistä voidaan sitten mahdollisesti katsoa, että miten ne tähän sopisivat. Sitten voidaan täydentää, mikäli eivät ihan täydellisesti osuisi yhteen. Ja huomioitavana vielä ihan kautta läpi koko oppilaitoksen, kaikkien kampusrajojen, niin Stadina on avoimissa opinnoissa, mitkä on ihan kelle tahansa mahdollisia, vaikka ei olisi meidän opiskelijakaan, niin siellä on tämmöinen kuin Kirsi Mero, niin hän ohjaa myös tällaista mahdollisuutta tehdä näitä opintoja. Sopii sellaiselle toiminnan ihmiselle. Ja vielä sellainen huomautus, että voi tehdä molemmat. Tuo, mistä Jaana äsken puhui, sen suunnittelun. Eli hyvin suunniteltu on puoliksi tehty. Ensin sitä suunnitellaan ja sitten sitä toimitaan. Jos opinnoissa vaan on tilaa, niin sitten terve menoa, oikein mukavaa. Sitten mä jatkan tästä vielä seuraavaan diaan, joka kantaa nimeä Taitaja. Taitajakisat, toivottavasti olette kaikki kuulleet taitajakisoista. Niiden epävirallinen alaotsikko on Ammattitaidon Suomen mestaruuskisat. Viime keväänä olivat Espoossa, tulevana keväänä Kuopiossa. Pääsee vähän muihin maisemiin ja siellä on yrittäjyys yksi kilpailulaji kaikkien muiden ammattialojen lisäksi. Se ei ole silmälle niin mukavaa katsottavaa kuin joku vaikka floristiikka tai hius tai joku muu tämmöinen, missä rakennetaan jotakin tai tehdään. Tässä nimittäin tehdään parityönä, osallistutaan tähän kilpailuun ja siellä tehdään liikeideaa, liiketoimintasuunnitelmaa sen kisan aikana ja sitten se esitetään. Ja välissä on väliesityksiä. 3 päivää puuretaan ja sitten lasketaan pisteitä, kuka sai mistäkin osiosta mitäkin. Ja tämä sopii semmoiselle innovatiiviselle rempseälle, joka ei pelkää esiintymistä, omaa tietotekniikkataitoja, koska siellä pitää jonkunnäköisiä esityksiä, ehkä videointiakin,
Ja tänne voi osallistua. Tämän yhteydessä on mahdollisuus saada opinnollistettua tuo yritystoiminnan suunnittelu, se YRSU-tutkinnon osa. Ja tähän me nyt skautataan kovasti sopivia opiskelijoita näihin semifinaaleihin, joista sitten karsitaan finaaleihin lähtien. Semifinaalit on tuossa tammi-helmikuun aikana jossakin pääkaupunkiseudun oppilaitoksessa. Siellä on sitten muitakin kisaajia. Ja miksi tällaista kannattaisi tehdä? No tietenkin täytyy tykätä vähän itsensä likoon laittamisesta, mutta sitten tässä on hirvittävän hyvä mahdollisuus esimerkiksi saada CV:nsä täytettä. Onhan se nyt aika makeata, että on osallistunut ammattitaidon SM-kisoihin, semifinaaleihin, joille pääsee suoraan, ei tarvitse välierien kautta mennä. Tai no, tavallaan vähän sama asia. Ja sitten vielä, kun osallistuu semifinaaleihin, niin meillä on oppilaitos sitten muistanut stipendillä siitä asiasta. Se oli viime vuonna, tai siis tänä keväänä se oli 100, kun osallistuu noihin. Ja ainakin sitten sitä innovointia tai pakollista yrittäjyyden tutkinnon osaa voi tuossa samalla suoritella. Et oikein mukavaa ja suosittelen lämpimästi osallistumaan ja ottamaan yhteyttä minuun. Me aloitamme tästä aiheesta markkinoinnin tässä syyskuun lopulla ja sitten laitetaan nämä pyörät pyörimään. Tervetuloa tuonnekin. Paitsi meillä on tässä oppilaitoksessa tämä oma meidän strategian mukainen asiantuntijatiimi, niin Suomessa on upeasti tukea saatavilla. Yrittäjyyskasvatuksen ympärillä toimii suuri verkosto, joita nimiä tässä nyt on jo vähän vilahdellutkin. Vanha Tatti ja nuori yrittäjyys löivät hynttyynsä yhteen viime kesänä ja nyt heidän nimensä on Nyt. NY ja TAT, niin siitä tuli Nyt. Ja sitten tuolla Opehan sivulla löytyy kivasti erilaista materiaalia ja sen lisäksi YES-verkosto on erittäin ansioitunut tarjoamaan materiaalia sekä opiskelijoille että opettajille, että yksin ei tarvitse jäädä. Näissä saa hienosti apuja. Tässä on tästä, mitä meidän tiimi touhuaa. Joo, no tuosta voi sanoa, että tässä oikeastaan näkee, että minkä takia tämmöinen Study Tresaa yrittämään tiimi on, niin me ollaan tosiaan täällä tukemassa teitä opettajia ja oppilaita, autetaan opetussuunnitelmatyössä ja tuetaan pedagogisesti, järjestetään tapahtumia ja täydennyskoulutuksia, pidetään niitä semmoisia hubeja siellä joillain kampuksilla toimipisteillä. Kehitetään näitä digitaalisia oppimisalustoja, myöskin koulutetaan niiden käytössä ja kehitetään sitä yrittäjyyskasvatuksen yhteistyötä ihan kansallisesti ja jopa kansainvälisesti. Ja tuommoinen Facebook-sivukin meillä on kun Study Tresa Studin AO. Sieltä voi käydä katsomassa, minkälainen me vinkataan sinne aina tällaisia yrittäjyyden tapahtumia, jotka välttämättä meidän itsemme järjestämien, mutta joka todetaan, että voivat olla hyvinkin hyödyllisiä teille sekä opettajille että opiskelijoille. Ja sitten siellä on viimeinen sivu ja jokaisella kampuksella on yksi yrittäjyystiimin jäsen, tämmöinen asiantuntija, joihin te voitte olla yhteydessä. Siellä on Marianne Taipale, hänellä on Kampus 1 ja lähinnä sote-alat K1, K4 ja K5, Jorma Harjamäki siellä K3, minä allekirjoittanut tällä hetkellä K5, Krishna Rekmi hoitaa K4 ja nyt panostaa paljon sinne uuteen toimipisteeseen, sinne Myllypuroon, hänet tapaa siellä. Ja Miian tuolla kuulittekin, hän on pääsääntöisesti K2. Ja koordinoiva tiimimestari on meillä valinnassa ensi viikolla ilmeisesti. Saamme tietää, kuka hän on ja tällä hetkellä minä olen sijastanut siihen asti, kunnes valinta tapahtuu. Kiitos.